Moi vaan kaikille, nyt me selitetään tästä meidän kanavasta jotain ja silleen, että me ollaan OT Football, eli me tehdään meidän kanavalle jotain jalkapalloaiheisia videoita ja silleen, että nyt tai niitä tulee joskus tulevaisuudessa. Ei me ihan heti niitä silleen kunnolla aleta tekee silleen. Niin. Joskus tulee jotain fotista ulkona, mutta Face-leveillä tulee joskus, kun siltä tuntuu ja niin. Ja nyt ainakin aluksi meillä tulee jossain vaiheessa jotain FIFAa ja tälleen. Niin. Niin. No ei kai meille muuta. Ja toinen on sitten vielä, mutta ei vielä, mutta joo, me nähdään ensi viikolla.